Niin mikä dino meidän Kyllä. piti ottaa? Dilo. Joo. Kato, olin menossa oikeaan suuntaan. Hyvä. Mä Mennäänkö oon me... täällä ei Yhdessä vierin ohjelmaa? lähellä, mutta niinku mä oon toisella puolella tätä kanjonia. Joo, niin mä en toisella puolella. Kun mä näen Eivierin tästä, että mä oon just toisella puolella kanjonin. Aa. No, minä lähden juokseen. Tässä kun on nää pipesit, niin mä oon lähellä näitä pipeseja. Okei. Mutta Taliens, meneekö säkin mursuun päin? Ei kun mursu saa tulla mun luo. Niin mä oon tullut sinne. No niin se kaikki aina tulla sun luo! Se oli kaikista helpoin. Se on hyvä paikka. Niin, se oli kaikista helpoin mennä sinne. Katsotaan kumpi on ekana, juoksukilpailu. Tää on tällä hetkellä kävelykilpailu, kun tää dino väsähti. Ahahaha! Pasi sulla on 5 minuutin etumatka. Niin on! Räy? Nyt vaan kun te pelaatte... Mitä? Kysymysmerkki, Räy. Kuultakaa, mutta... Oli vähän kysymysmerkki. Ei voi enää haistella. No tuos vettä. Minun siera ei enää toimi. Siera ei toimi. Kokeile toista. Toi oli hyvä. Muuten jos chattiin tulee, että any dilo groups, niin lähetetäänkö niille invitteja? No mitä, jos ne on vihaa mielisiä? Se on aina mahdollista. Niin ne voi huijata. Niin. Ihan sama mulla. Mä istun puskassa, mulla on oron ruuvis tossa mun eessä. Se meni niin viimekskin niin hyvin, kun me otettiin joku toinen meidän gruppiin. Vitun Elias Lundberg! Ei, se oli vaan se spino, jonka mä kuulin. Joo, mä mietin just samaa, edelleen se sama vanha spino. Ei, se on tosi kaukana. Siis tosi kaukana. Joo, niin mä... Joo. Koska spinolla on semmonen ääni, että se kuuluu kyllä tosi pitkälle. Toi kuulosti siltä, että sulla on joku tilanne menossa siellä. No kun mä en oo ihan sata varmaa, oliks se spino. Ava! Missä Ava? Haluan ruokaa. Mä kuulin myös lihan. Lihan huutaa. Liha huutaa. Liha lätisee. No ei avaa, mä haluan jotakun muun lihan. Sinun pitää vaan yrittää saada jotain. Aha, I know, mut kun mitään ei tuu tähän niinku... Targetoit vaan toista avaa. Meet ambush moodiin, silloin saat nopeimmillas. Joo, mut kun se on tuolla alhaalla ja mä oon ylhäällä, niin that's not helping. Ei vittu, se spawnas silleen sulla. Jatkat vaan sitä jyrkänteen reunaa eteenpäin. Niin mä jatkan. Siellä tulee jossain vaiheessa semmonen, mistä sä pystyt menemään alaspäin. Joo, mä näen ton putken tästä. Voi vitsi, mursu ottaa sittenkin ehti ennen mua, ei. Ei se ehi. Ei, tässä on kanjoni tässä välissä. Koska... Niin, ja mursu joutuu menemään sitten kanjonia niinku tulemaan sitten takaisinpäin vähän sen ja sitten nousemaan ylös. Se hajottaa sun sielun pala palalta. Vittu vihdoin, kiitos. Syö, homo, kiitos. Onneksi alkaa. Vähän vettä. You do that. Ja sä kehtaat hakea vettä mun edes. Se kun mä näen teidät. Mä näen teidät, mutta te ootte siellä toisella puolella. Mä haluan moikata, hei. Siis, mulla oli toi sama tunne silloin, kun mä kasvatin tän Dilon. Ja mä olin mun laumasta erillään. Niinku, ei vittu. Tässä tulee niinku... Onko? Tässä tulee mieleen toi maan aikojen alussa. Kun ne on ne perheet erillään, kun ne on niinku toisella puolella. Noin. Neko, kuolit sä? Ei. Se on edelleen tossa. Missä se on? Ei, tuossa se on. Hitto, mä en nähnyt nimeä valkoista taivasta vasta. Jaa. Ja kun toi yksi killi just siihen malliin, että täällä on joku ja mä oon juomassa ja mä oon silleen, mä en näe mitään. Mun pitää hetkeksi mennä, mutta mä tuun kohta takas. Jaa.
Mä varmaan jätän tän mun dinoon tähän, toivottavasti se ei kuole nälkään. Älä siihen keskelle pistä sitä parkkiin. En mä keskelle sitä jätä. Tykkäät mä oon melkein täynnä tähän, vois paunas avaa. This is rip. Noi on just niitä hetkiä, kun on silleen... silleen, että spawnasko se mulle? Vai spawnasko se jollekulle toiselle? Mä en tiedä, onko se tuo alhaalla vai onko se täällä. Tuutpa tänne, meillä on ruokaa täällä. Kyllä. Ei mulla on nälkää nyt oo semmonen, nyt olis hätä, mutta vähän mietin vaan, että missäkään toi ava on. Mm. Ihan silleen, tiiäksä, vaan mietin. Niin, pohdiskelee. Mm. Koska mä kuulin avan myös tuolla alhaalla, niin mä mietin just, että onko toi se sama. Niin joo. Ei vittu tolla. Nekolla on varmaan ihan hiton kova nälkä, mulla on 72% ruoka nimittäin. Ja... Sitten kuolee siihen vaan silleen. Mä ootan vaan sitä, milloin se oikeesti vaan plop, kuolee nälkään silleen. Niin well. Noi on kyllä tuolla kanjonissa, noi spinot. Okei. Okay. No se on kato helppo paikka saalistaa. Mm. Koska niitä kuuluu, kuuluu olevansa siellä joku 2 tai 3. Okei. Okay. Kuuluu eri puolet koko ajan. Mä olin vaan silleen, onks tää kaiku vai onks täällä oikeesti niin paljon Mä vaan nyt pelkää, että yks kuolee nälkää. No. Siinä vaiheessa olis pitänyt kirjautua ulos. Niin. Noi huh. Läheltä pidit. Mä rupes nimittäin paineistamaan ihan hirveesti, kun kuulen vaan, miten toinen ottaa koko ajan osumaan silleen, tiiätsä, enemmän ja enemmän, vaan silleen... Niin. Hitto, mitä rupes kuumottaa, että sä kuolet. Mäkin ajattelin, että oh my god, kuolet. Siis sä otit oikeesti tosi paljon lämää, niinku me kuultiin, miten sä vaan... rupes päästelee ääntä se sun hahmoa. Mä ajattelinkin, että se kuoli. Oli se miten nälkkänen? Oliko sulla jo verta siinä ruudussa? Se oli ihan tyhjä, mutta ei mulla ollut verta yhtään tossa mun näytössä. Okei, okay, se oli just ruvennut siis ottamaan vaan osumaan se sun otus. Jep. Niin mä... Kun mun piti tehdä yksi homma, niin mä tulin välillä vähän niinku kattomaan, että tota... Okei, okay, joo. Ja mä laitoin yes. Tän growthin päälle, että se kasvo. Joo, yes. Me nimittäin ruvettiin olla ihan silleen, että oh my fucking god, et niinku tuu nyt! Silleen sä kuolet! You're gonna die! Kun mä katoin nimittäin sitä sun dinoa yhdessä vaiheessa, mä katoin, että ei hitto, se on niin laiha, et niinku sä oot... Että niin iso ja... tai ainakin paljon iso. Niin, no mä oon 100-prosenttinen. Mä oon ollut jo varmaan tunnin. Mitäs mursu? Mä oon 84. Kökkeli, mä oon 82. Olis kiva, jos ukkona voisi tappaa dinoja. Joka kerta kun sataa, niin oot vaan silleen... Kohta tulee salama! Mitään en haista ja kohta tulee salama, mä kuolen, käy just kaikki. Etenkin jos on vereessä tai jotain tällaista. Mutta sitten kuusen alkaa jo turvallista. Ei niin. Missään ei olisi. Se on silleen haastavaa. Ei vastaa mitään. I'm a nice dildo. Menikö jalka? Ei hyvä. Got some meat. Sitten tappaa meidät. Nyt on varsinkin. Niin se on! Hirveesti melu kyllä. Ah, tuossa.
Ja sit tuolla on tollanen iso tuolla, näettekö te? Joo, se on kamara. Saatana Steve. Tapoinpas sen paska. Kiva, mä tulin tähän kamaan ja tän vitun gigan eteen tappamaan sen sille yllä. Moi. Hello there. Siis jotkut tyyppit on tälle ihan vitun chillee ja sit jotkut on niinku silleen... Että mitä? Mm-hmm. Is this safe? Pitäisikö mennä vaan noiden etten riehumaan? No ei vaan. Ei. Eikö se ois hauskaa? Tälleen. Miten sä tolleen teet? Miten sä painat? En mä paina mitään. No. Vai onko se tälleen? Et kattoo ylös. Joo, ja si- joo, ja sitten... Näin. Ja sitten kävelee Z-walkia. Z-walk. Näin. Hyvä mursu. Niin, mut Z-walkkaa. Paina Z-taa. Paina Z-taa. Silleen se kävelee hitaasti. Näin. Joo. 3D-lo. Mä silleen 4, oh my god, 5, or maybe even 6. Leidit tulee vaan täältä musiikasta ihan sikana. Hitto, mä en nähnyt ollenkaan tätä alloa. Kattoko, tää on ihan pimeä vai onks tää... Eiku, tää on subgiga. Mitä siisti. Tässä on subgiga, mä en ollenkaan nähnyt sitä, mä juoksin suoraan sen turvan alta. Sinne just tarvinnut kun kerran niinku chompa, ja mä oisin niin, kuollut. Nimenomaan. Ai, miten hienoja. They are friendly, I don't see any problem. Paitsi jos me tuhottais... Paitsi jos me päätetään tappaa kaikki. Hei, kuunnelkaa. Mitä jos me tuhotaan toi pesää? Ei. Sitten varmaan suuttuun kaikki tappaa meidän. Eiks ois hauskaa? Nope. Me voidaan tulla takaisin ja tehdä meidän kosto. No kun mä en taas näe mitään järkeä siinä, että jos toiset on ystävällisiä, niin sit me ruvettais olemaan niitä kusipäitä, jotka vaan tuli serverille ja rupes riehuu. Hei, joo, yep. Niin en mä näe mitään, koska niin paljon ihmisiä vihataan sen takia, niin mä en rupea itse siihen. Joo. Jep. Just silleen, nyt on masut täynnä, nyt voidaan jatkaa taas matkaa. Jep. Jätettiin matkan varrella ystäviä myös. Siis täällä on niinku, mä oon pelannut paljon täällä Asuralle ja täällä on kyllä tosi kivoja ihmisiä. Mm-hmm. Et ei kaikki oo semmosia. Jotkut tulee no rules servoille ihan vaan, että ne pystyy niinku oikeesti niinku kossaamaan. Mm-hmm. Mut niinku, eli kill for sport, mut mm-hmm. niinku, ei kaikki. Joo. Mm. Täällä on ihan mukaviakin ihmisiä, jotka pelaa just sen takia, että ne pystyy mixpäkkäämään muiden kanssa. Mitä ei välttämättä kaikilla servuilla pysty tekemään. Niin, koska just se, että kun ei ole, täällä ei ole sääntöä, niin sitten täällä pystyykin tekemään mixpackingia, kun joillakin se on servu. Sekin on kielletty. Onko sinä muuten pitkä matka? Mihin? Minne me ollaan menossa? No me nyt ollaan siellä jo. Ai. Täällä kuitenkin niinku melkein servu täynnä 125 ihmistä. Mm. Ja ensimmäiset ihmiset, johon me törmättiin, oli ystävällisiä. Et niinku, paljon paremmin meillä on täällä mennyt kuin siellä ravillaan, missä me tapahtuu koko ajan. Näet vaan yhden ihmisen ja oot silleen, I'm gonna die. Niin, jos silleen. Sit se kattoo sua, yes you are, this ja sitten the... you are dead now. Jep. No, ottaa nyt pois. Mä en oo varmaan, mä menetin suunnan. Mä tiedän seuran johtajaa. Me ollaan menossa radiotoverista toiseen suuntaan, mä ajattelin jo, että mitä... Niin, näköjään ollaan. Mä sekoisin suunnasta. No mä mietin, että mitä ihmettä, kun toinen rupee pyöri ympyrää silleen. Mä oltiin menossa sinne ja sitten yhtäkkiä vaan se rupee pyöri ympyrää silleen. Suuntavaistoni meni juuri äsken. Menimme suoraan, mutta nyt ei enää tiedä, minne piti mennä.
mä vaihtelin mun kuvakulmia, niin se meni siinä. Okei, okei. Näet ihan kalkkunalta. Kato, kun mulla on tollanen niinku kanoilla. On niin toi helma. Hiltta. Se olisi ollut yllätys, jos olisi kuulunut joku. Guys! Sera. Me pystytään tappaa se. VR friendly. Oliko se toi? Joo. Okei. Ei sit mitään. Ui. Mä sain kähinä! Mulla oli kamera! Se oli sen sutanimien nähnyt. Mulla oli kans kamera, mä kuulin, että nyt jotain rupee tulemaan ja mä nousin. Mä vaan katoin eteenpäin, oli silleen, guys, we have company here. Kun mä mietin sitä, että me jäätiin keskelle peltoa silleen, hei, me ollaan tässä. What's up, you can eat, sign, on siinä meidän. No mut siinä, oli, mut siinä on myös se, että me nähdään, mitä on tulossa meitä kohti. Esimerkiksi toi Sera, niin me pystytään tappamaan se. Not really. Me pystytään niin helposti ottaa ja tappaa oikeasti. Se. Joo. Siis, kun mä ihmettelen, kun nää on niin pieniä, mutta nää on niin tappavia. Näin on niin hyvä bleedi. Nimenomaan. Tarvitsen kohta ruokaa ja juomaa. No sit vois melkein käydä juomassa. Tää on punainen. En mä nää sitä punaista ehkä ihan pikkusen, mutta ei. Let's go drink. Ihan kun tossa olisi ollut shantti me jokin edessä. Tuolla on edes jotain. Apua! Tuleeko ne tänne? Spinoja. Seroja. Tänne. No ja baryja mun mielestä. Joo, tosi siinä on baryja muutama. Ne on heikkoja, tulee mut tänne. Ne on nopeita. Aatteikana. Yeah. Apua! Näköjään. Pärjätäänkö me? Ei vittu, ne rektas mut kyllä aika huolella. Ei vittu, mä kuulin bleedii. Tappakaa ne! Joo! Ass-raidatkaa niitä. Mäki! Vittu! Ei me kuolla ihan varmasti. Mitä hemmet? Mä kuolen. Ei helvetti, mä spawnasin tänne portin lähelle. Tätäkö se tapettuu ketään? Mä sain yhden tai kaksi. Saitko? Hyvä. Mun mielestä kaksi. Ne team appas oikein mua kohtaan, mä olin silleen vittuu. Yksi selvis hengissä silleen, jaaha, sekin kuolee kyllä varmaan bleedii. Mursu, pistä invitea. No kun en mä ole, kun mä kuolin kans. Mä kyllä ai, sain siis mä kuolin, mut mä sain tapettua. That was the point, mitä te kysyitte, että saatiin tapettua. Okei, okay, joo, okei, okay, sori, mä ymmärsin väärin.